Kokeillaan nyt uudestaan. Toivottavasti ei tullut äsken töppäystä noseen. Nyt olisi kyllä ensimmäinen, eikö toinen kerta. Eli minulla on tarkoitus tehdä YouTube-video. Tämäkin. Ensisijaisesti omalle kanavalle, jonka nimi on Timo K. Perttilä. Tai Timo Perttilä. Suomen Kennedy nimellä se ei ole. Katsotaan myöhemmin, pystyykö sen vaihtamaan, koska minähän olen jo maailmalla tunnettu nimenomaan Suomen Kennedy-nimellä. Mutta tämän nyt isketän tarmollani 100-0 YouTubeen ja viskaan lepikkoon, eli mikä se nyt oli, joku takuu, tiku, mikä se oli, niin sinne sitten viskaan, että katsellaan nyt, miten tämä etenee. Kennedy elää tässä nyt, joka sekunti hetkessä, nyt. Bye. Boy.